Varmaan semmoinen mielenkiinto yhteisiin ja yhteiskunnallisiin asioihin on jollain lailla ollut musta aina. Mä oon ollut jo yläkouluikäisenä niin mukana perustamassa Kokkolassa nuorisovaltuustoa ja sitten hakeutunut yhteiskunnallisiin opintoihin. Mä oon opiskellut hallintotieteitä Tampereella, kunta- ja aluejohtamista, ja itse asiassa Sanna Marinin kanssa ollaan ollut opiskelukavereita siellä Tampereella aikoinaan. Ja mä kuitenkin ehkä olin enemmän sellainen taustavaikuttaja tai koin itseni sellaisena vähän niin kuin enempi aktiivisena kansalaisena. Enkä ehkä ajatellut niinkään, että itse lähtisi välttämättä politiikkaan. Mä oon ollut Jutta Urpilaisen vaalipäällikkönä 2 eduskuntavaaleissa ja sitten mä oon tehnyt toisenlaisia asioita. Ollut vähän tämmöisenä kaupunkiaktivistina, järjestänyt erilaisia tapahtumia ja kiinnittänyt huomiota asioihin ja ehkä käynyt semmoista yhteiskunnallista keskustelua. Mutta sitten 2017 vuoden kuntavaaleissa lähdin sitten mukaan ihan viimeisenä mahdollisena päivänä, taisin allekirjoittaa paperit siihen ja sitten sain ihan komean äänisaaliin ja silloin jo ensimmäisten kuntavaalien jälkeen niin aloitin sitten ensin valtuuston varapuheenjohtajana, sain ryhmältä siihen luottamuksen ja sitten kauden puolivälissä vaihdoimme kokoomuksen kanssa, Bjarne Kalliksen kanssa sitten nuijaa niin, että on sieltä 2019 vuodesta lähtien ollut valtuuston puheenjohtajana Kokkolassa. Tämä politiikkahan on tavallaan tämmöinen harrastus, jotka on kuntapolitiikassa mukana, niin pitää olla joku siviilityökin, mutta mulla sitten tämä politiikan tekeminen ja yhteiskunnalliset asiat niin on myöskin ollut sitä päivätyötä nyt jo useamman vuoden. Mä oon ollut erilaisissa kunnallishallinnon tehtävissä mukana ja sitten 2019 vuodesta lähtien on sitten ollut ensin tuolla SDP:n puoluetoimistolla. Siellä mä luotsasin tällaista kaupunkipoliittista projektia, missä oli Suomen suurimmat kaupungit mukana. Ja siinä työssä se oli todellinen niin kuin näköalapaikka, että sain olla niin kuin tekemässä kaupunkipolitiikkaa isoimpien kaupunkien demareitten ja SDP:n kanssa. Ja siellä sitten se kuntavaalityötä, mutta myöskin niin kuin sitä kaupunkipolitiikan sisältötyötä. Ja sitten 2021 vuoden syksyn olin sitten tuolla Sirpa Paateron erityisavustajana kuntaministerillä valtioneuvostossa ja se oli myöskin tosi mielenkiintoinen paikka, missä paljon pääsi verkostumaan ja näkemään sitä politiikan tekemistä ihan huipputasolla, niin korkealla oikeastaan kuin miten Suomessa pystyy politiikkaa tekemään ja se oli hurjan mielenkiintoinen kokemus kyllä. Ja nyt katsotaan, mitä se seuraava pätkä sitten tuo tullessaan.